Pitäisikö ottaa vähän eri lähestymis? Tapa. Silleen niinku... todella mukava semmonen. Copy. Moving to destination. Sentry tohon alas. Täällä on jengiä. Oi, mun takaa. Tästä tulee. Koko tiimi on. Voi helvetti. Siinä sun vieressä on yksi, siinä helikopteri. Ootas vittu, mä en pysty merkkaan. Siinä. Siellä, ei vittu, siellä on kolme äijää. Enemy UAV overhead. Siellä oikealla. Takana. Run, Forest! Täällä menee. Gas is closing. Get to the new safe. Varovasti. Piikkaa sitä. Hyvä. They're targeting me. You've got gas moving in. Joku tulee sun takaa sieltä. Rapuista. On se kova. Yks menee siellä oikealla alhaalla vai? Gas is moving in. New safe zone located. Hoitaako mä ketään? Gas is inbound. Sinne katolle kuolee ihan yks jengi. Quickscopeat snipulla sen vaan. Yeah. Kyllä. Tu äijä hoiteli kolme äijä lopus. Ei vittu. Nyt Matti et keulit, katsotaan statsu. It leave game, eikö se oo? Ei. Nice. Nyt saa tää.